takana juhlii joukkue ja syytä onkin. Onnittelut hienosta voitosta. Kiitos. Miltä sitä Suomen mestaruus maistuu? Ja uskomattomaa. Oi vitsi, mikä fiilis. Sulla tuli taas huikea peli. Tää onnistuminen oli mahtava taas jälleen kerran. Mitä, kerros vähän ottelusta yleensäkin. Mitä tapahtui siinä? No eka erä lähti ehkä molemmit vähän sille kyttäille vauhtiin. Siitä iskettiin sitten hyvä maali. Tuli tasoihin, mutta erä lopussa vielä mentiin sitten. Oli ehkä sitten vähän ekalla erätauolla oli sitten vähän liian hyvä fiilis. Ja sitten onneksi ei tullut pahemmista takkisiin tokas eräs. Mutta sitten kolmannes eräs taas lähti vähän kyttäilyyn, mutta sieltä iskettiin. Se yksi maali tuli ja jatkoajalla sitten loput. Niin toi toka erä oli aika vaikea, mutta kolmas oli jo sitten paljon parempaa hallintaa. Mut siinä oli aika lopussa vielä paha paikka PSS:llä, sen sait kiinni vielä. No. Tuliko jatkoajalla mitään pahoja vetoja? No kyllä se taisi mennä ylähirteen joku veto. En mä nähnyt sitä sen paremmin. Nehän on maalivani parhaimmat kaverit. Kyllä. Hyvä. Ei muuta kuin onnittelut Suomen mestaruudesta. Kiitos. Näytetään vielä mitali tänne. Yeah.